Odotuksia on vastannut, koska olen tosi kivasti verkostoitunut ja olen saanut ihan eri näkökulmia siihen asiakaspalveluasioihin, mitä tuolla arjessa taas kohtaa, niin on paljon viemistä sinne. Mulle tärkeintä tänä päivänä on ollut tässä tilaisuudessa verkostoituminen ja CX eli asiakaskokemus ja sen kehittäminen erilaisten toimialojen yhteydessä, eli mitä vinkkejä olen saanut vertaiskollegoiltani eri toimialoilta tämän asiakaskokemuksen läpivientiin. Isoimmat haasteet varmaan aika monessa yrityksessä on se, että asioita edelleen tehdään siiloissa ja se, että kuka omistaa asiakaskokemuksen on kysymys, joka toistuu aika monen ihmisen mielessä ja siihen ei oikein meinaa saada vastausta. Se on aika monen omistuksessa, mutta kuka sen sitten oikeasti ottaa vastuuta sen kehittämiseen, niin on sellainen iso haaste ja kysymys, mitä pohdin paljon.